Hei vaan! Näitä Sakarin-keittiön mehunurkkauksesta. Tuo Animal Housen laululiitulen Nils Nordling halusi tietää, että miltä maistuu tämä omenapäärynä funlight. No sanoisin näin Johanna Ruttoa lainatakseni, että maku on viipyilevä, ehkä hieman liiankin viipyilevä. Toisena meillä on sitten tämä Passion Raparperi. Ja minä en sitä vanhana miehenä näistä intohimosta mitään ymmärrä, mutta ehkä tämä joillekin hattara-ihmisille saattaa sopiakin. Ehkä pikkusen liian makeahko minun makuuni. No viimeisenä on sitten tämä mansikka. Ja jos joku teki silloin 90-luvulla niitä valmispakkaus kotiviinejä, niin tämä maistuu aivan yhtä hirveälle kuin sekin. Mutta tässä on se huono puoli, että tästä ei mene edes pää sekaisin. Tästä menee vain vatsa.